No niin, morjestas kaikille. Se olisi Critex 500 ja tänään me pelatais Space Jet, vai oliko se siinä? Niin, tässä on mun alus. Just muokasin ton värin. Eikö se ole hieno? Kirjoittakaa kommentteihin, että mikä väri mä voin näyttää, mitä värejä täällä on. Nää vaan pitää ostaa kullalla. Mä yritän hankkia niitä. Ainakin tän värin mä aion hankkia. Mut olis kyllä kiva tämä väri. Mutta kun levy pitää olla leveli. Niin nyt otan vähän hiljaisemmalle. Ja nyt lähdetään taistelemaan. Mennään randomiin. Noin. Ja nyt vähän aikaa odotetaan tähän mappiin. Joo. Tää on aivan uusi peli. Ja kohta tulee nuo äänet. Tässä ei vaan kuulu nyt mitään. Mutta tää on ihan ukrainalainen pelata. Tää on niinku kaikki vs kaikki. Tää voi vaikka tälle vetää. Nyt alkaa. Sielläkö se? Ei. Ja vähän mennään vaikka ottaa tänne. Nyt tulee. Äk. Siellä. Se on muut. Yes. Ei. Mä haluun sen hopean, no ihan sama. Ei. Tuolla. Ei vitsi. Tämä ei. Yes. 200. Tässä ei vaan niinku huomaa, että mihin mappiin tai niinku mihin suuntaan on menossa. Mutta jos niinku tälle. Nyt se seisoo ihan paikoillaan. Tai menee tosi hitaasti, niin lisätään vähän vauhtia. Tuolla on kaikki pahikset. Yritetään tappaa noit kaikki. Yritetään päästä. Oi. Hei. Ei. Mä en oikein osaa tästä ajaa, niin. Yes. Mä oon niinku tappanut jo vissiin 2. Vai paljonko en nyt ihan muista. Hei. Mitä toi tekee? Yritetään tappaa häntä. Ja mä voin sanoa jo yhden jutun. Votista tulee vähän myöhemmin sit videoita, joten. Ui. Tää on vähän vaikea peli. Ei. Nyt tulee kyllä. Mä olin 3. Yes, 2.
Aika hyvin. No niin. No. Oi. Minne sä meet? Oi, en sinne ainakaan. Miksi kaikki pysyy jossain tuolla alhaalla? Näinkin mekin sinne. Ei osaa vai... Tää on niin vaikea siis. Ei! Menee! Tabletilta on niin vaikea. En tiedä miten te, jos te pelaatte tätä peliä, niin... Mä en oikein nyt pysty kunnolla puhumaan, kun hän keskityn. Hei. Hei! Äijä! Ahaa, toi on toi. Mitä yritin tappaa. Oho. Ei! Oi! Ei! 15 minuuttia jäljellä. Ei 11. Mä en kerkeä ketään. No. Ollaan vaan tälleen. Koska ei tässä enää mitään jäljellä. Noniin. Se oli siinä. Kolmanneksi. Tulin kolmanneksi. Aika hyvin. Joo. Mulla oli vähän toi... Oho! Pääsin... Mitä? 10. Ja... Nyt... Mulla äsken kolisi, koska tos... Vieras oli toi... Ärsyttävä... Pullo tai toi... Mikä se... Tölkki, niin... Käytetään toi. Noin. Nyt on... Parempi. No. Mä esittelen uutta peliä. Jos tykkäsitte tästä videosta, laittakaa peukut ylös. Kirjoittakaa tietenkin, tilatkaa mut tietenkin. Ja voitte vielä kirjoittaa kommenteihin, kuvaaks mä vielä vai en. Ja kaikkea. Oho! Nyt kyllä harpi. Toi olis Get No. More. Get No. Pitää ostaa noin. No, jos tykkäsitte tästä videosta, niin nostakaa peukut ylös. Ja mä voin kuvata lisää tästä pelistä. Ja se olisi nyt morjes.